No niin, se on taas energiajuoman aika. Guarana energiajuomaa V, että tähän on maistettu muitakin. Ja tää on sanotaan, että muinaiset Amazonin intiaanit imivät kopfuu. Mikähän se on, sen mukaan suuvisia tai kourallisia, en tiedä, mutta imivät guaranamarjoja. Hekin jo sitten. Tässähän on 27 grammaa sokeria jo. Katsotaan 77, mikä kuulosti kohtuuttomalta. Ja kofeiinia on sitten 31 milligrammaa per 100, eli tässä olisi 2,5, mitä sitä tulee, 62. Semmoinen 80 vähän vajaa. Joo, tässä ei mausta kerrota. Tätähän oli sinistä maistettu aikaisemmin. Joo, ei kerrota mitään. Se on 5 testaamalla. Semmoinen perusenergiajuoman kaltainen. Tosi perus. Olisiko tämä nyt sitten se perusmaku ja se, mitä aikaisemmin testattiin, niin joku erikoisvariaatio? No, turhan sokerinen omaan makuun, mutta ihan hyvä perusjuoma. 3/5.